Etteikö ollut kysymys Tyvipään pelistä. Otteet olivat sen mukaisia. Niin maalivahdit kuin kenttäpelaajatkin sähelsivät tuhta tiheään. Ensierän jälkeen Tappara johti 3-4. Toisessa erässä tekee tässä Jokerien Juha Saarenoja tasoituksen ja syöttäjänä on Teppo Kivelä. Nyt ottaa kotijoukkue johdon 5-4, maalintekijänä Jari Lindroos, syöttäjänä Markus Lehto. Mutta Tappara tasoittaa vielä toisessa erässä Timo Suden toimesta. Kolmannessa erässä ottaa Tappara jälleen 5-6 johdon maalintekijänä Jorma Sevuun. Mutta Jokerit tasoittaa riemukkaasti 6-6 kolmisen minuuttia ennen pelin loppua. Jatkoaikaa ei ehdi kulua kuin 46 sekuntia, kun Tapparan Kari Heikkinen onnistuu tuikkaamaan viime kauden mestareille 7-6 voittoosuman. Ja päivän tulokset olivat...